Buone, Menestria! Ciao Clara! Go, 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 go! E basti via! Hyvä Sirja! Hyvä Jonna, taistele vaan sieltä! Hyvä Jonna, vaan se jalka sieltä! Rauhas vaan Sirja! Älä haapota itse! Mene Emma! Voi ylös naapien! Tiukka paine Sirja päälle! Sirja, kaksi ja puoli jäljellä! Voit kokeilla purkaa sitä siltä, jos se nostaa käty vähän selälleen, niin voit koittaa sun vasemmalle jalalle purkaa sitä polveen. Meba! Lävistele! Just toi! Jos kääntyy vatsalle, niin syötte chicken! Hyvä Sirja! Jää! Anna kääntyy vatsalle! Tää, ota serka! Anna kääntyy vatsalle vaan! 1,5 minuuttia Sirja, 1,5 minuuttia! Pisteet on nolla! Mene Emma! Edut on nolla! Et vaan saa käyttää toimiksi. Niin menee Sirja! Jatkat vaan tolleen! Rauhas vaan duuniin! Hyvä Emma! Pitää kiinni! Kohta tulee 3 pistettä! Omat kädet kiinni sitten! Omat kädet kiinni!
Päätä takia, just toi omat kädet kiinni. Kohta tulee, kohta tulee. Jää. Ohita! Sprawl! Sprawl! Hyvä Siriaa!